Heippa rakas. Muutama sana itsemyötätunnosta. Laita sun silmät kiinni ja hengitä syvään, rauhallisesti, sun omassa tahdissa, sisään ja ulos. Huokaise, jos tuntuu siltä. Pysähdy tähän hetkeen. Tämä on sulle. Me niin usein vaaditaan itseltämme ihan hirvittävän paljon. Me saatetaan osata olla toisille ihmisille hyviä ystäviä, hyviä vanhempia, hyviä työkavereita, työntekijöitä. Ja samaan aikaan meidän sisäinen kriitikko ruoskii meitä niin rumilla ja hirvittävillä sanoilla, että jos ne kirjoittaisi paperille, niin järkyttyisi. Se, että sinä vaadit itseltäsi liikaa tai olet armoton itseäsi kohtaan, ei johdu sun heikkoudesta. Tai siitä, että sä et osaisi jotain. Lempeyttä. Usein meidän vaativuus johtuu siitä, että me on lapsena ja nuorena saatu siitä sellainen malli, että meiltä on vaadittu ja me ollaan vahingossa ruvettu luulemaan, että meidän itsemme rakastaminen tarkoittaisi sitä, että meidän pitää vaatia itseltämme tosi paljon. Me voidaan unohtaa meidän menneisyys nyt. Me ei oikeastaan tarvita sitä tässä hetkessä enää. Asioiden märehtiminen ei tuo helpotusta. Me voidaan sopivissa hetkissä kurkistaa sinne menneeseen ja oppia sieltä. Ehkä korjatakin jotain kokemuksia. Mutta juuri nyt minä haastan sua katkaisemaan ne siteet sinun ja menneisyytesi välillä. Nyt. Olet irti menneestä. Olet läsnä tässä ja nyt. Ja sinä voit nyt itse päättää, haluatko jatkaa sitä vaativuutta. Koska jos vaadit itseltäsi
sun on vaikea olla vaatimatta myös muilta. Voi myös olla, että muut vaativat sulta kaikenlaista. Ja voi olla kivuliasta myöntää, että syy siihen on usein sinun oma vaativuus itseäsi kohtaan. Koska kuinka kukaan muu voisi rakastaa meitä, jos me ei rakasteta ensin itseämme? Kuinka kukaan muu voisi olla meitä kohtaan myötämielinen, kannustava, rohkaiseva, jos me ei itse olla sitä itsellemme ensin? Meidän on ensin itse itsellemme tarjottava myötätunto, lempeys ja rakkaus. Vasta sitten me voidaan saada sitä aidosti ulkopuolelta. Hengitä nyt sisään nenän kautta. Ja ulos. Minkälaisella myötätuntoisella katseella voisit itseäsi katsoa seuraavan kerran, kun näet itsesi peilistä? Kuinka kauniisti voisit ajatella sinusta, vaikka silloin, kun kohtaat haasteita tai hankalia tunteita. Minkälaisella kosketuksella haluaisit silittää itseäsi lempeästi? Tee se nyt ihan oikeasti. Silitä itseäsi vaikka kädestä tai jaloista tai vaikka poskesta. Huomaa, että sinä olet se pieni lapsi edelleen. Sisälläsi on edelleen se sisäinen lapsi, jolla on maailman pehmein poski, jolla on maailman herkin sydän ja avoin sielu. Kohtele häntä hyvin. Millainen olit pienenä lapsena, ennen kuin maailma sanoi sulle, että millainen sun täytyy olla? Kohtele tuota lasta sinussa. Kohtele häntä hyvin. Kohtele hyvin myös aikuista sinussa. Hän on tehnyt aina kaiken niin hyvin kuin on siinä hetkessä osannut. Ei ole mitään syytä vaatia itseltään niin paljon, että se tukahduttaa, saa hengiltä. Ei tarvitse olla niin ankara. Tarvitsee olla lempeä. Tarjota se lempeys
mitä ei kukaan muu voi sinulle tarjota. Kukaan muu ihminen, eläin tai asia ei voi koskaan tarjota sinulle sitä, mitä sinä tarvitset, vaan se tulee aina sinun sisältä. Kestävä, pysyvä, aito onnellisuus syntyy sinun sisällä. Itsemyötätunnosta, lempeydestä, hyväksynnästä, rakkaudesta, siitä rakkaudellisesta katseesta, jonka voit itsellesi antaa juuri nyt. Anna itsellesi anteeksi se, että olet ihminen, että et ole pystynyt parempaan, että olet tehnyt virheitä, olet epäonnistunut, mokannut. Olet aikaansaanut lapsillesi traumoja, itsellesi traumoja. Olet reagoinut tunteen puuskassa. Arvojesi vastaisesti olet tehnyt. Ollut epäystävällinen, käyttäytynyt rumasti, ajatellut pahaa. Anna anteeksi itsellesi nyt. Ei ole mitään syytä kantaa tätä taakkaa enää hartioilla. Pudota se hartioiltasi, kun lasken 3. 1, 2, 3 nyt. Saat olla vapaa. Saat iloita. Saat leikkiä. Saat nauraa. Tämä elämä on iloa varten. Tämä on seikkailu, jossa on paljon erilaisia teitä, polkuja, reittejä, vuoria, metsiä. Ole itse itsellesi se pelastaja, jota kaipasit ehkä joskus. Ole itse itsellesi paras ystävä, kumppani. Ole itsellesi se äiti tai isä, jota olisit kaivannut sanomaan, että sinä riität ja olet rakastettava ja ihana, kaunis ja osaava. Puhu itsellesi kauniisti. Muuta historiaa. Muuta tulevaisuutta. Huomaamalla hyvä sinussa. Sallimalla hyvä sinulle. Hengitä nyt sisään ja ulos. Sano vielä mielessäsi, hyvä minä. Kiitos minä. Kiitos kun teen tämän muutoksen itsessäni. Päästän irti vaativuudesta, joka musertaa minut. Päästän irti kaikista niistä raskaista tunteista ja toimintamalleista, joita en enää tarvitse elämässä.
Minä valitsen tilalle iloa. Valitsen tilalle keveyttä ja helppoutta. Valitsen matalia aitoja, joiden yli on helppo astua. Valitsen helppoja reittejä. Innostavia ja iloisia. Valitsen ajatella itsestäni hyvin. Minä olen sen arvoinen. Minulle täytyy puhua hyvin ja kauniisti. Minä olen kaunis. Minä olen viisas. Minä olen intuitiivinen ja älykäs ihminen. Minä osaan. Minä opin. Minä opin kaiken, mitä minä haluan oppia. Minä onnistun, kun olen sitkeä. Olen ihana. Olen kertakaikkisen ihana. Ja annan itselleni anteeksi sen, että olen vaatinut itseltäni niin ankarasti aiemmin asioita, koska en osannut paremmin. Mutta nyt osaan. Nyt tiedän, mitä minun täytyy tehdä. Minun kuuluu rakastaa itseäni. Minun kuuluu sallia itselleni kaikki hyvä, mikä tässä maailmassa minulle virtaa, koska minulle on tarkoitettu kaikki se hyvä, mikä muillekin. Se kaikki, mitä annan muille, se kääntyköön nyt minulle. Se kaikki, mitä sydämeni tarjoilee muille, se kaikki peilautukoon minulle nyt. Ja hengitän sisään tuota kaikkea. Sallin sen tulla osaksi elämääni, osaksi arkeani, osaksi identiteettiäni ja ihmisyyttäni, osaksi arvojani ja ympäristöjäni. Annan myötätunnon valua elämäni kaikkiin kohtiin. Ja olen täysin tasapainossa, rauhassa, jalat maassa, pää pilvissä. Unelmiani tavoitellen, unelmiani eläen tässä ja nyt, myötätuntoisena, tasapainoisena, lempeänä ja rakastavana itseäni kohtaan, koska minä olen oman elämäni tärkein ihminen. Minä.